pöytteen helvetti sahasin tuossa. Terve vuo. Nyt se ei ole yksi lauta ennen tämä oven, mutta siinäpä sitä on. Miettimistä. Minua. Millä tavalla minä sen toteutan? 150 otti nopeuksi. Hänet latoi jo puita liiteisiin. Jaha. Mitenköhän se, mitenköhän minä sitä? Pohdin. Pohdin. Niin siis tämä laittaisi tuohon. No ja siihen vinottaan tuon lauvan. Lauvan. Noin se on melkein pakko laittaa. Pakko rakoinen nyt. Tuntas helvetti. Miskähän tuot oikisikkohan tuolla... Tuolla... Sahattu vaan vähän vittuun. Vittuun tuli sahattu vaan niin tota... Saisko tuon niin tuolla... Tuolla saisi. Höylällä nimittäin oikaistua. Vähän ees millin saisi oikaistua tuohon. Tämä on tasainen tuossa. Tämä on vähän persiksi. Persreikämme. Missä sen tämä jo? Tuo. Persreikä. Nyt näyttää. Näyttääkö se miltä? Ei se näy. Näyttävältä se tullut näyttää. Nyt se kyllä paremmin siihen kävisi. Muihin. Teepä noto sitten. Näin. Vieläkin tuo vino on. Se pannuu näin. Noin se kävisi paremmin. Tuo sillä viisi. Tosta jos penis vähän niinku soirotaan. Soiro. Nyt se kävi siihen aika ihan sopivasti. Nyt se pitäisi jollain tavalla saada kiinni. Ja tässä tämä... Miau! Mikä päin nämä nyt? Tuo on siis tuota... Paskuhuusiksi. No. Tänne. Nyt se kävisi. Tuota vähän piästää tuolta, niin se tullut jo tuohon. Se pitäis... Hetkinen, tuohon pitäis ensin... Tämä huoli... Niin kun... Sanotaan viistoksi. Siinä päästään onnen pojat. Viistoksi. Auks, teks. Tässä onko se ajaa viistoksi? Helvetele. Tässä nouhi.
Ui. Katsotaan sitä, minkälainen siitä. Noppasit tuolla kyllä tekköä sinä. Sinä. Nyt se kivisi aika hyvinkin. Joo. Ja opitkin soppii kiinni. Soppii. Mutta pitäis nyt saada tuo. Siinä on sitä onnekkoja. Pitäis saada tuo. Mitenkäs se pitäis sahata? Sahalla. Pitäisikö sen panna siihen väliaikaisesti kiinni? Näkee, mitenkä se onkin. Eli tuo pantas nuin. Mitkä se tuolla? Nyt on tuolla. Nuin. Niin tota, tulis tuolla kiinni. Katsotaan tuolla. Väliaikaisesti pistetään vähän kiinni. Ja lentele niitä pitkin lattioita. Niin tämä laittaisi tähän. Tulokseen. No se just tulisi tuo. Siihen saisi sen panna kiinni. Pitäisikö se sitten olla tuolla tavalla? Pitäisikö se sille ajoa tuohonkin joku ura, jotta se olisi nuuhi? Ei ole noin, niin se ei. Tässä sitten pitää ajoa vielä tuosta tuo lauta parilla, että se jääpä niinku vinnaantua. Tämä on musta vähän karhun talli jo. Ja kokeillaanpas tuolla. Ensin panen tuohon vähän karhun talli jo. Karhun talli jo, panen karhun talli jo. Siihen laittaa nyt tuo yhdellä ruuvilla kiinni. Sitten vähän rauhallisesti. Kiinni se tuohon, että tuosta paniskaan. Panna se yhdellä ruuvilla.
tuosta panna sen kiinni. Tuosta kohti. Minä olen se asettu tuo. Mennäkö ovi? Ovi kiinni. Mennäkö ovi kiinni? Kyllä se mä. Eikö tonne henkeä kiinni? Tuoda sitten vähän vielä passos tuota nostaa. Tullaan tuosta vähän nousua, kun tuota mennään vielä tyyrimmin tuohon. Se pitäisi nyt saada tuon, niin tuon pitäisi saada sitten sinne. Leikattua sillä tavalla, kun jotenkin alalta aika lähelle mennä, mutta kyllä se oven voin antaa kiinni paan. Tuo kahva ei kyllä, niin ei ihan ottaa tuo lasoven kahva ottaa kiinni, ei ihan käy. Mitenköhän minä sen saisin nyt sahattua sitten, että nyt saa minnekä helvettiin kynään. Ja joo, eli tuo. Nyt se pitäis tuosta. Tuommoista kynnystä elämää, niin pitää olla tasaista. Eikä vähän saa, sinne pitää on. Puja. Se olisi niin kuin tuosta. Tuosta niin kuin. Niin kuin se on vielä tuo vie. Mutta pitäisi tuon mukaan, tuon seinän mukaan. Tuosta. Katsotaan nyt. Tulehan nyt. Niin se tuommoinen kuuma pitäisi olla. Nyt pitäisi se kulma ajaa, kulmat kurkussa. Mä pitää nyt ajaa kulma. Eli nuuhi. Teoriassa se onnistuu tuolla, mutta vain teoriassa. Teoriassa se onnistuu tuolla, kun sinä on tuo kulma tuossa sahassa. Karkeasti sahois sen ja
sitten tuolla viimeistellä höylällä. Juh. Sitten saa tuommoinen kulma pitää suossa. Tehtypä. Minäpä se on. Noin läänytkin. Hetkinen, se pitäisi kumpaankos päin tämä kiennottu. On tullut sitten tuolta päin. Tuo seiväs pois siitä. Tuolta. Liian iso kulma 15. Miltä se näy? On vähän liian vähän. Onpas vähän ylviä. Sillä tuota, että viimeistellä tuolla tähän noin kappa. Tuommoinen. Tuosta. Nyt voisi olla aika lähellä. Onko mun leikko? Kylläpäs nyt tuosta. Tää on vähän reilu, en ihan tuon.
Oi jää viimeinen nakki. Nakki tramperi. Tulla viimeistellä tuolla höyryllä se ettälläkkä on kyllä. Äijö ettällä. Kyllä alkaa olla seinä. Ei se ihan passo nuokkolla, koska se tuota ovi, kyllä se joutuu vähän vielä viiloon. Vähän vielä viiloon. Viilataanpas vähän viiloon. Täältä pestä alkaa olla ok, koska keskellä nyt. Kylläsi, nythän se käpisi, pörke. Pörke, saatan noitten saha. Annapas se nyt kiinni. Tuo pitäis kyllä panna useammalla tuo kiinni. Thank you.
se tuosta kuulla välillä on tuo. Kestä, eikä ole sen kumman posiin, se painaa vaan tuota vasten sitten. Tai sitten sen pitäisi panna niinku tuota tällä tavalla tuohon, sillä tavalla tietysti tuon alareen. Tai en tiedä, mä minusta lähden kyllä minnekin, kun se painaa nyt tuohon. Aloitkaan se. Minnekäs. Ei lähde minne. Joo. Jäin vähän rakkumpa tehdä tuossa. Tuo lauta on vähän vinoussa. Lauta on vähän pakittaa, niin se mennään tuo. Noin tässä, jos tuota vähän... Kouluu on tietysti tuohon. Perkele, ei sitä. Tuo yhden laittaisi tuohon. On lähettävä sahmo! Paskala. Nippu. Yksi laittu tuonne. Kovaa lyhyttävä. Täh. Meniskö siinä? No nyt. Mä pannan.
muuhin. Tää on feijä. Tuohon jää tuonne, no ehdottomitta nousi. Ainakin tähän listat sitten. Tiedä vaikka tuohonkin semmosen pienen koululistallaan. Joo, nyt se tuli. Tuosta tuli tuommoinen. Tähän pitää laittaa lista. Ja sitten en tiedä, tähän ei ehkä tarvitse. Tuohon jos laittaa semmosen pienen listan. Ja sitten tähän sitten lista. Ja ovi mennään kiinni. Tuossa tosiaankin tuon, niin tuo ottaa tuon kahvan, niin ei mene ihan tuon lassi. Joo. Hirmupäivä tänään. 1, 2. 4 lauttoa sain kiinni. Valtavat työtulokset. Tuloksentekopäivä oli tänne. Nytpä ne on nämä. Siihen jää tilloa sille lankulle. Ja tuohon sitten no laittaa vaan no listat. Miltä se näyttää eteenpäin. Tuo on minusta ihan nätti tuli tuosta. Eikä tuokaan nyt sen hassumman näköinen. Tuo tosinkin lista peittää sen sitten. Välttäkö? Kelle ei vältä, niin käykö repimässä ja laittaa uusiksi. Vähän joku soveltamaan, kun se on tuommoinen sovelluksia tekemään. Seuraava huomisen päivän agenda on sitten. Huomisen päivän agenda on. Tässä nyt ei hirveästi ole. Tähän ei tarvitse kuin lista, jos tullaan just sitä. Tähän pitää leikata lauta. Kavento. Ja samoin tuohon alas, niin pannoo laudan tuohon. Siinäpä se on melkein. Tähän ovuen ei muuta tule. Eli sillä on. No tässä ei tosiaan käytännössä ole kuin tuo yksi ovi. Niin että se ei niinku haittu tuon lankun paneeksi, mistä mitenkin. Mut sen pitää katsoa vähän kuulostella sen sähkömiehen aikataulua. Minä sitten vasta kun olis sähköt, niin sitten vasta ruppeisin lattioon laittaa. Eli huomenna pitää tuo laittaa ja sitten siivota. Siivota, teillä on sahajauhoja, höyvän lastua ja vaikka mitä. Ja tuo on hyvä löytö tuu. Meillä on noita sirkkelikki, olisi ollut itse asiassa tuommoinen sirkkeli. Sitä en muistanut. Nyt löysin tuolta, kävin tätä ehtimässä, niin löytyi sirkkeli. En muista kaikki. Isä tuon sirkkeli osti silloin just tuommoisen käsisirkkelin, mutta teki saunan puolta. Tai silloin osto käsisirkkeli. En mä sitä jirisahoa, meillä ei milloinkaan ei ole ollut. Eläisä. Jirisahoa. Tietysti nämä pitää sitten, kun saan tuonkin laitettua, niin voisi lakata nuo. Siinähän sitä on huomiset, kun tuon oven laitan. Siivoo ja lakkoo sitten nuo ympärykset. Sinähän sitä onkin askarteella.
Tuo voisi tietysti vielä ohuen laudan tuossa on tuota, tuo, että tulisi tuo saunapiilo, niin siihen. Mutta katsotaan. Tuon kynnyksen ohuen laudan. Katsotaan. Joo, tämä tuli ihan vähän vientämistä, mutta se pääsi siitä. Katsotaan tuon joo pois tuota. Kaiken varalle. Lämpö jää vähän pielle tänne. Ja tuota. Kyllä täällä on aika lämmin, vaikka lämmöt ei ole pielle. Ruumis lämmittää niin tuota. Hetkinen. Siis tämän valon.